No niin, toinen erä. Tilanne on 6-3. Ja nyt toivotaan, Irkko että Ellas on saanut jotain maagisia pillereitä. Tuo saatana strategiat kuntoon ton Kyrren johdolla. Maagisia pillereitä. Vaikka sitten niitä. Niin, nyt rauhoittavaa. Nuolia ei ole vaihdettu, mutta mikä siinä? Alle kiertää. Voi vitsit! Hyvä oli Annika! Kestakoriin! Tuetta! Tulee jo! Kelakko olisi käynyt silleen, että kun olisi laittanut, että luulee, että kuvaa, niin sit olisi laittanut pois. Ja sitten ne tauko päällä. Niin, olis kyllä mehevät keskustelut. Kyllä. Totuuksia vaan. Halu mukaan, ai, nyt on alas! Puolesta peli nytten. Oi, hyvä Kriste! Nyt kyllä joku ihmiskuuro. Joku ekstra lataus puuttuu Hellaksen hyökkäyspäästä. Kausi 2015-16 oli erittäin menevä ja kova Hellaksella, mutta nyt alkaa näkyä merkkejä menneestä kausista, kun ei ihan päästä loppua hyökkäyspäässä. Oi, hieno! Oi, että! No niin, juuri tuota. Kuka sen teki? Heini teki. Hyvä Heine! Heini teki maali. Juuri tuommoista maalia. Mutta alkaa näkyä sellaisia rippeitä aiemmasta kaudesta, kun ei ihan päästä kumminkaan loppuun asti. Hyökkäyssä ehkä saatiin vähän pidettyä, mutta ei ihan maalintekoja. Nyt toivotaan jatkuun samanlaista kuin Heinin ja Leena yhteispeliä. Mitä niitä? Maaleja kehiin. Alas! Aha, mitä kävi? Leenalla Syysellä on vähän semmonen hiustyylinen. Mulla meni vähän se sekaisin, että kumpi on kumpi. Niin Leena saa pidettyä. Oi. Mä vasta tuntuu, että ohi menee. Pallossa on myöskin jotain maagista. Se ei tunnu ihan hyvin mukana aina. Mene, go! Pallo on länsi-uusimaalainen, eli siinä on jotain vikaa. Anteeksi nyt vaan Karjan tyttö. Ei kyllä. Karjala osataan pelata kunnon palloilla. Tää on tämmönen välimaasto täällä. Sivilisaation ja pääkaupunkiseudun välillä. Kyllä joo, tämä on se väliinputoamispaikka. Sivilisaation ja pääkaupunkiseudun välillä. Ai joo. Karjaasta olit nyt kyseessä. Leena on kyllä tulessa nyt. Kommentaattori halusi kyllä nähdä enemmän maaleja, enemmän vetoja, enemmän aggressiivista hyökkäyspäähän. Kyllä. Ai! No niin, onneksi oli veskapallo. Vaikka kommentaattori vähän epäilee, että meni joku toisen kautta ulos. Jos aletaan analysoimaan tuota palloa, niin tuntuu, että siinä on vähän löysähköä. Hyvä hyvin, mutta jotenkin painavan ja löysän oloinen. Onko se edes grippi? Saattaa olla, että irtokuvalaiset ovat niin hyviä
ottamaan palosta kiinni, eivät tarvitaan riisteri ollenkaan. Kohta. Oi. Neloksen pallo. Siitä sä terankkarikin aikaisemmin. Ihan hyvin tehty. Ja sit minun sen pizzan. Mä en tajua missä me tiedän. Nyt mun pitäisi tää. Hyvä Monika! Rankkarit pitää vetää sisään. 7-4 tilanne edelleen. 7-5 tilanne. Ja 2 maalin ero. Ja nyt kyllä Helaksen täytyy vähän hakea kurolla. Pelata omalla tasolla. Ja nyt on Kannika on päässyt sisään oikeaan laitaan. Siellä on kova vauhti päällä, menee jo pitkällä. Kyykkylä entisen mukana. Nyt sitten ihan omaa peliä, ei nyt tällä kenenkään muun tapaa. Kenenkään muun peliä. Uskallustavaa rohkeutta. Kyllä sieltä menee. Ja Nyt nauhoittaa taas. ja sit jatketaan. Kyyfin aikaisemmin jatketaan. 6 minuuttia pelattu ja tilanne 7-6 edelleen Kyyfille. Niin. Nyt jatketaan samanlaista maalintekoa, niin pääsee hyvää puolustusta. Kuten kommentaattori sanoi, niin puolustuspäässä ei mitään valittavaa. Ei mitään valittamista. Niin, valittamista. Joo. Kommentaattorin suomen kieli myös ruostunut vähäsen, kun ne... Ingenting att beklaga är det på svenska. Sanoinko mä sen oikein? Inget att klaga över. Inget att klaga över. Ai ja, no kaiklekaan. Hyvin pelattu! Joo, että kun treenit menee nyt toisella kielellä, niin suomikin tuppaa vähän. Unohtuuhan se kuule. Täytyy harjoitella sanomaan, että perustelen jotakin, koska yleensä multa tulee, että multa täytyy motivoida jotakin. Onko motiveeroon perustella? Joo. Toi on kyllä hämäävää. Motivoin jotakin. Joo, Ihmiset joo. kysyvät sitä, että mitä niin. Niin, joo. Sitä vaan läpi! No ei, ja Hellas tasoittaa. 7-7 tilanne. Nyt ollaan saatu niitä ihmepilloja. Ruoan sulatukseen ja uskallusta löytyy. Oi. Ja Kyyssi on siellä sählämässä. Hyvä vaan sählätkö. Nyt kun Hellas vaan jatkaa panosta, uskaltaa heittää, uskaltaa yrittää. Muuten kuin veskaa päin, niin kyllä niitä maaleja tulee. Mene! Sanna on kyllä hieno lahjakkuus, kun on Se kaksi on kätillä. tosi hyvä. Vasuri alun perin, mutta oikealla kädellä menee ihan yhtä hyvin. Susilta vaan kaikki voima peliin, niin kyllä menit maaliin. Risse pitää omansa. Kyllä toi vois myös olla Susille tää kuule tää taistelijapallo. Kukahan tän sai siellä luturipelissä? Ei kun Anette. Annette. Mä aina mietin, että se on Rosette. Mä en tiedä mistä. On se vähän Roseten näköinen. Oliko sun mielestä kiva pelastaa luturimetsessä? Aivan loistava. Mun kyllä. Vähän kyllä kun tarttu kiinni, niin että se kastuu ihan Mä oon ihan läpi. yhtä henkinen, niin ei se niinku... Iki on luonnollista. No on se, mutta silti. Ainakin semmonen kutina, että mä puolustusliitto
oikeesti ottanut kontaktia. Se en tiedä, tulis kukaan ikinä mun paikastaan. Mä otin kontaktia. Niin paljon mä en oo annettu. Todellakin. Nyt! Oi että. Hyvä! Ja Hellaselle 7 metrin heitto. Ja estradille astuu Monika. Ja miten varma! Se oli niinku... Se oli vaan niinku yhtä varma kuin vuoden aikojen vaihtunut. 8-8. 10 minuuttia pelattu toista erää. Ai. Viulet pallo, mutta hän ei ite ihan saanut kontrollia siitä, onneksi. Nyt tarvittaisiin vähän pohjalaisen puheliaisuutta sinne puolustukseen. Kyllä. Siitä ottamaan. Ja Deskan pallo. Siitä. Oi. Mikä siinä tussi? Shame! Hienosti suisilta menty läpi. Uskallusta vaati. Kyllä siellä poloja löytyy. Tässä Hellaksen tilanteessa olisi käsi jo noussut. Ai. Krisse on kyllä loistopäivä täällä. Ilo ja seuraat pelaamista. Tilanne edelleen 8-8. Hellas on saanut voimaa päästä tasoihin, mutta on jotenkin vaikeata puroa etumatkaa. Ja nyt tän Kyyfille 7 minuuttia. Aagar tulee taas vetämään. Ja pidetäänkö palo omillaan? Hyvä Krisse! Bravo Krisse! Ihan upea päivä Krisselle kyllä. Krisse on sulla ainoa, joka pitää tämän Hellaksen tässä pelissä mukana. Nyt otetaan kenttäpelätkin tekee omansa. En tajua, miten se jakset päälättää koko. Oi, ja nyt Heini siitä. Oi. Hienosti Heini otettu palloja. Hyvä Heini! Ja 7 metrin heitto Hellakseen. Nyt Monika taas. Toivottavasti hermot pitää ja pallo vajoaa sinne maaliin. Yes! Itse silmän. Se oli varma kuin joo. Nyt 8 Hellakselle. Nyt täytyy pitää ja maaleja lisää. Kyllä ne 2 pistettä tulee mukaan kotiin. Hyvän Taimo saa pidettyä. Hyvin saa häältää. Samaa tahdonluitta halutaan nähdä vaan hyökkäyspäässä myöskin. Oi! Ei yhtään 2 maalia. Noniin. Ja sit sieltä, oi! Eli ne oli ihan kiitollisia, ei tässä yhtään nyt. Itse ylös saataan ja uskollusta. Ai. Harmi, että sulla on laskeli. Kommentaattorinkin laskee niitä askelia ensi kerralla. Mietin seurata, että tuleeko Monika laskelee. Hänellä yleensä
Hän on oltu ottamaan Niin on askelia, mutta huomaako tuomarin tuossa ei lailla? Monika on musta nyt pitkään aikaa enää tehnyt niitä askelvirheitä. Kyllä se on oppinut. Joku nätti. Maali on Niinhän me aina toivotaan. Joku nätti. Monika nyt todella lähestä puolustusta koko ajan. Hän on omaa vauhtia, niin voisi saada sen oman heiton. Nyt siitä Heini. Vapari. Nyt täytyy se pallon saada liikenteessä. Pelaajat ovat liikenteessä. Pallon on vähän enemmän nopeasti. Siellä oli kova veto syysiltä. Oli kova veto. Ei ihan löytänyt vielä oikean sen. Hyvin vielä raastatti. Sellaista positiivinen. Nyt anna. Hei, pallo ei nyt jotenkin pysy mukana. Heti kun pompotellaan, niin se kannattaa. Ja nyt mikä näytät toimitaan? Oi että! Tuota on! Hyvä Tanja! Viimeisestä uskallusta hypätä ylös. Nyt on 2 maalin johto. 80, Hella johtaa 2. Nyt kylmä rauha. Alkaa näyttää jo valosalta. No, tässä on vielä duuni tehtävänä. On tässä duunia, mutta näyttää valosalta. Noin. Myssy nyt vaan. Kyffillä menee ihan puuroksi ja myssyksi koko peli. Sellaista se on pallonkin kiekkoa, niin raastetta vähän vielä. Eikä koloja löydy. Sieltä tuli tiukka veto. Eska nappasi sen itselleen. Se oli se se on kyllä meillä. 80 tilanne, Hella johtaa 2. Peli joka 18 minuuttia. Ja Riittinen pelastaa Steuran. Se on niin tarkka. 8-11 tai Hella ottaa 3. Ajattelepa noita sen rangaistusheittojakin, miten tarkkaan se on pystynyt. Oi, voi.
vartioi tuolla kuin joku Koitettu se. Ei, nyt. Dobermanni. Nyt annettiin ihan turhaa vartioa kyllä kyykkyyn. No nyt kylmän rauhallisesti pelata loppuun. Semi! Pitäisikö mä laittaa pinkkiraita tukkaan? Siitä vaan. Nyt Hellaksen pitäisi alkaa haastamaan vähän. Siellä on vaan niinku... Ei vaan pallon, siellä on jotain vaarallisia. Ja tää on varmaan 2 maalin johto vähän nyt. Se nousi saman tien päähän. Pöksyä. Joo. Hyvä Heini! Tuli kyllä mukavaa olo. Ei oikein jaksa tsempata. Oli joo. Lämmin tunne. Pöksyi. Kyllä lentäviä lauetta riittää. Vaihdetta pesää ja lämpöä pöksyihin. Noniin. Pyrrä valmentaja kävelee saa lappu kädessä. Tuleeko? No niin, kyllä lisää? Tulee. Kyllä Pyrrä tulee. Nyt Pyykö lisää aikaa? Strategiat vielä kun. Nyt Lissu siitä. Ei Jarmikkään. Ehtikö? Ei ehdi kuule Veska pelastamaan sitä. Ellaksen palloa. Siitä on tehty kun... Kuka se oli? Oliko se Heini? Hyvä Heini! Heini, hyvä. Sanna ja Heini kattoo hyvältä. Veska nyt on... Veska on ihan pelissä mukana. 3 minuuttia Nopea. peliaikaa ja 3 maalia. Nopea toiminta. Toi maali. Puerta viivasta! Pallo. Hyvä Heini! Nyt siellä on vähän hiljaista puetilla. Kyllä pohjalaisen huutoa tarvitsee. Nyt se olisi vappu, mutta tekään siinä meni simaa ja munkkeja. En kun teet simaa, vaikka ei ois vappua. Saaks sitä jostain kaupasta? Teet itse, lisääkö vielä? Häiritsevää, kun tuolla on kyykkyläinen pelaaja lämmittelemässä tuolla, missä on yleensä toinen tuomari. Joo. Nyt siitä. Oi suhteen. Harmillista. Mutta 2 minuuttia peliaikaa jäljellä. 3 maalin johto nyt. Ja Hellakseksi vähän tsempata, niin kyllä pistet tulee kotiin, vaikka pelistä ei ehkä kannata olla hirmuirpeen. Ai, oli kyllä aika helppo. Helppo maali on tullut siitä. Nyt kommentaattori ryhtyy kunnon kriittiseksi. Okei. 1,5 minuuttia. 2 maalia. Ei yrittää viivalle. Tuomari näki, että hän on jumissa, mutta ei valitettavasti yksi tuomari semmoista pysty näkemään. Hellaksen pallo ja nyt tulee aika lisä. Ainakin sinne mennään hengailemaan. Ei kyllä sais hengailla tuolla. Kannattaa ehkä Pöydän luona valitettavasti Fyrre. Ei Jos vai? kuuntelet, niin se otetaan se lappu ja sitten lähdetään pöydältä pois. Siinä ei saa hengata siinä vieressä. Kahden maalin eroa, 0,5 minuuttia peliaikaa. Ei ne saa tehtyä. Kyllä siinä ihmeellä he voi Ei. Ne voi saada tasapelin ihmeellä. Ei. EM ja MM-kisojen malliin, mutta ei saada ihan samanlainen vauhti riittää tässä jengissä. No ei ehkä. Viiva ihan vapaana, mutta onneksi hänellä ei syödä. 14 sekuntia. Niin hyvä. Hei, 6! Niin, ne laskee pisteet takaisin Helsinkiin. Kiitti ja kuitti. Kiitos ja tästä.